Se on perinneläin silloin kun me liikuta. Se merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin Jaal. Tervetuloa Ravintolakulmaan. Meillä on täällä lehdistötilaisuus koskien lauantai 27. pelattavaa Ristusnotta Pohjanmaa paukkuu keskuskentällä olevaa ottelua. Meillä on täällä paikalla Joni Mäkelä ja Niko Kalliokoski, ja aloitetaan Jonista kysymykset. Suomen Cupissa tuossa talvella tuli hyvin vastuuta ja sitten tuli semmoinen pikku pätkä, että tuli vähän huonommin ja nyt on taas miehelle minuutteja tullut ihan reilusti, niin mikäs siihen on syynä ja miltä ne hyvät minuutit on maistunut? No, en osaa sanoa mitään selvää syytä, että valmentaja tekee päätökset ja niillä mennään. Mutta että totta kai pelaajana haluan aina pelata ja ollut mukava, että päässyt pelaamaan taas. Ja toivottavasti on ollut sen arvosta, mutta tarkoituksena on, että pystyn auttamaan joukkuetta parhaimmalla tavalla. Se on se tärkeä. Minuutit on kuitenkin maistunut ja pelaaminen on ollut mukavaa. Totta kai. Veikkausliiga, olet pelannut Kupsissa, sulla on takana nuorten maajoukkuepelejä ja muuta vastaavaa, niin jos mietitään Veikkausliigaa tänä vuonna, niin onko siellä ollut jotain semmoisia yllätyksiä ja yllätysjoukkueita, tai onko siellä ollut jotain asioita, mitä haluaisit nostaa tämän vuoden Veikkausliigasta esille? No, lähinnä ehkä tuo tasaisuus, että mä tiesin, että siitä tulee tasainen sarja, mutta mä en uskonut, että ehkä ihan näin tasainen, että kuinka monta jengiä tällä hetkelläkin on siinä niin kuin kärkikuusikossa, ketkä on niin kuin todella lähellä toisiaan. Ja sitten totta kai toi Ilves nyt on ollut mulle henkilökohtaisesti varmaan niin kuin suuri yllätys, että ne on noin hyvin niin kuin pisteiden valossa pärjännyt. Joo, siinä yhdellä voitolla tekee ihmeitä tuossa 6 ja 7 kieppeillä. Minkä sellaisia ajatuksia sulla on tuohon SJK-peliin? No, lähinnä varmasti, että viime pelistä taas paljon tekemistä nyt tuohon SJK-peliin, että saadaan tulosta paremmaksi ja peliä muutenkin, että saataisiin tasaisempi peli. Ja varsinkin nyt, kun on taas derby kyseessä, että saataisiin ja kotipeliin, niin saataisiin katsojille taas hankittua se voitto ja muutenkin seuraavalle hankittua voittoa ja tärkeät pisteet, että pystytään jatkamaan taas eteenpäin. Okei, kiitoksia Joni. Yes, kiitos. Nikon kanssa palataan tuohon IFK Mariahamina peliin pikkusen, että luin tuossa paikallislehdestä, että mainitsit, että tulokset vähän mairittelee IFK Mariahamina, niin avaa pikkusen tuota kommenttia ja kerro vähän siitä ottelusta lisää. No joo, et nyt pelin uudestaan katsottuna ja mitä paikan päälle, minkälainen mielikuva itselle jäi, niin ei oltu ehkä 3-0 huonompia siinä ottelussa ja sama vähän tuonne Seinäjoen toisen kierroksen otteluunkin, että hävittiin 4-0 silloin ja ei välttämättä ihan tulos vastaa niitä pelitapahtumia. Et en kiistä sitä yhtä, etteikö Mariahamina olisi molemmissa ansainnut voiton, mutta pikkusen ehkä numerot mairittelee kenttätapahtumia, että oliko maalipaikat 7-6 Mariahaminalle tuolla Ahvenanmaalla sunnuntaina ja peli päättyy 3-0 ja siinä oli hyviä paikkoja meilläkin ja taas sitten ehkä pikkusen löysää puolustamista niissä kahdessa ensimmäisessä maalissa meidän omassa päässä ja se kolmas maali nyt olikin sitten puhtaasti kosmetiikka, että ei meillä tainnut olla kuin 2 pelaajaa enää alhaalla siinä vaiheessa, kun MIFki tuli 4-5 siinä yliajalla, et sinänsä pikkusen ehkä numerot mairittelee vastustajaa, mutta se ei kiistä sitä, että MIFki oli meitä vastaan tarpeeksi hyvä molemmissa ottelussa ja ansaitsi voiton. Lauantaina tavoitellaan Seinäjoki-pelissä tämän kauden uutta yleisöennätystä ja teillä on ollut harjoituksessakin vissiin viime viikolla uusi yleisöennätys. Siellä on ollut uusia pelaajia testeissä, niin minkäs nimistä herraa siellä on ollut ja mikäs näiden äijien tilanne on tällä hetkellä? No, siellä on ollut Ignatius Adukor, sitten on ollut Ismail Jarte ja Kiik Naboju on ollut nyt viime viikon puolesta välistä asti ja jatkaa vielä tämän viikon mukana ja neuvotteluja käydään ja katsotaan, että päästäänkö jonkun kanssa sopimukseen ja onko mahdollisesti käytettävissä SJK-pelissä, mutta tässä vaiheessa ei olla vielä nimiä papereihin vielä laitettu, että
katsotaan, mitä viikko tuo tullessa. Joo, vastasitkin jo tuohon kysymykseen, mitä meinasin kysyä, eli odotellaan ja katsellaan, mikä tilanne on. Veikkausliigaa tosiaan on pelattu 15 kierrosta, ja sama kyssäri sulle kuin Jonille viereen, että onko sun mielestä siellä ollut jotain joukkueita tai tapahtumia tai asioita, mitkä on yllättänyt tai haluaisit nostaa esille? No ei kyllä, siinä ehkä tuo Joni Josen kertokin parhaiten tuo tasaisuus, siitä kertoo osittain. Ilveksen sarjajohto ei ehkä sarjan värikkää ja semmoinen yksilötaidoltaan paras joukkue, mutta siitä huolimatta kollektiivisesti varmasti sarjan paras ja ansaitsee olla siellä, missä on nyt. Et mikäli sä suoritat koko joukkueena hyvällä tasolla, niin sä keräät ison määrän pisteitä. Sitten taas nämä ehkä, jos on vähän isompia tähtiä kasattu joukkueeseen, niin on ailahdellut enemmän, että se on tehnyt sarjasta tämmöiseen. Mutta ehkä katsoa noita tuloksia, niin myös kotivoittojen määrä on pieni yllätys ollut. Et aika monesti on vieraat ennakkoon alta vastaan aina lähtenyt ja pystynyt tekemään hyviä tuloksia kovien joukkueiden kotikentällä. Semmoiset kovat kotisaldot puuttuu ehkä, mitä nyt äkkiseltä on tuossa tuloksia katsonut, niin se on vähän yllättänyt. Teillä oli pitkä reissu tuonne Mariaaminen ja tästä eilen tulla takaisin sieltä, mutta ei siitä Mariaaminen pelistä sen enempää, mutta SJK-peliin ootko kerennyt miettiä sitä matsia yhtään ja ajatukset siihen otteluun? Joo, no se hyvä puoli noissa pitkissä matkoissa aina, että siinä kerkee vähän touhuta omia ajatustensakaan, että bussissa ja laivalla oli aikaa ja vähän heittää ajatusta sinnekin päin ja varmasti tulee, veikkaan, että vielä isompi ottelu kuin tuo Vepsu-ottelu sinänsä, että yleisöä ja vieraskannattajia on varmasti enemmän ja odotan sitä kautta isoa ottelua ja nyt SJK otti ison voiton Vepsusta viime viikonloppuna tuolla Seinäjoella ja nyt muutama pelaaja sieltä taisi tipahtaa pelikieltoon, että niille menee varmaan se vasen laita vähän uusiksi sen osalta, että pikkusen joutuvat muuttaa, mutta sama homma se on meillekin, että 3-0 hävittiin, niin varmasti joudutaan miettiä harjoituskentällä hakea sitä parasta mahdollista muotoa ja kokoonpanoa siihen otteluun, että millä SJK kaadetaan lauantaina. Kiitoksia Niko ja kiitoksia Joni. Eli lauantaina 27. kello 17 pelataan siis KPV-SJK-ottelu, jossa ratkeaa myös Pohjanmaan Power Park-liigan voittaja. Jos et halua olla tekemässä uutta kauden katsojaennätystä keskuskentällä, niin ottelun voi seurata myös Ruutu Plus-palvelusta.